Aero Oyn reittilennolla ollut matkustajakone Kaleva ammuttiin alas Suomenlahdella kesäkuussa 1940. Turmassa kuoli 2-henkinen miehistö ja kaikki 7 matkustajaa. Suomessa elettiin välirauhan aikaa ja poliittinen tilanne Neuvostoliiton puristuksessa oli äärimmäisen vaikea. Valtiojohdolla oli täsmällinen tiedustelutieto alasampumisesta, mutta pakkoraossa koneturman aiheuttaja päätettiin salata. Sensuuri ja peittely herättivät tietenkin ärtymystä ja asian ympärillä on velonnut kaikenlaisia teorioita. Tämän ja tulevien videoiden drone-kohtaukset tarjoaa Photonordic. Photonordic tarjoaa kanavan katsojille koodilla sotilashistoriaa 10 euron alennuksen yli 100 euron ostoksesta. Etu on voimassa ainakin 31.12.2024 saakka. www.photonordic.fi. Kesällä 1940 Suomi koki olevansa yksin. Maa oli täpärästi selvinnyt talvisodasta ja Neuvostoliitolle oli tehty katkeria alueluovutuksia. Etenkin Hangonniemimaan pakkovuokraus punalaivaston sotilassatamaksi teki tilanteesta äärimmäisen hankalan. Saksa oli hyökännyt länteen, eli yhteydet Iso-Britanniaan ja Ranskaan olivat poikki. Ruotsikin joutui keskittymään enemmän omaan puolustukseensa, kun Saksa oli vallannut sekä Tanskan että Norjan. Neuvostoliiton ja Natsi-Saksan välillä 1939 solmittu Molotov-Ribbentrop-sopimus jätti Suomen ja Baltian maat Neuvostoliiton etupiiriin. Syksyllä 1939 Neuvostoliitto taivutti ensin yksitellen jokaiselta Baltian maalta erilaisia myönnytyksiä. Viro, Latvia ja Liettua antoivat puna-armeijalle luvan perustaa maahan sotilastukikohtia, ja vastavuoroisesti Neuvostoliitto lupasi, ettei puutu maiden sisäisiin asioihin. Ei niin yllättäen keväällä 1940, heti talvisodan päättymisen jälkeen, Neuvostoliitto alkoi painostamaan Balteilta lisää myönnytyksiä. Neuvostojoukkojen määrää kasvatettiin tasaisesti ja maille esitettiin erilaisia uhkavaatimuksia. Kesäkuun alussa Neuvostoliitto asetti laivaston saarustusasemiin ja varsinainen miehitysoperaatio alkoi 14. kesäkuuta. Puna-armeija otti muutamassa päivässä haltuunsa kaikki avainkohteet. Viikossa Viro, Latvia ja Liettua oli kokonaan miehitettyjä. Suomalainen lentoyhtiö Aero Oy, nykyisen valtionyhtiö Finnairin edeltäjä, aloitti lentotoimintansa 1924 nimenomaan Helsinki-Tallinna-reitillä. Toiminta alkoi pienimuotoisesti, mutta kasvoi tasaisesti. 1930-luvun aikana Aero Oy alkoi näyttämään varsin modernilta lentoyhtiöltä. Toiminta siirtyi Katajanokan vesilentoasemalta Malmin lentokentälle ja pääkalustoksi hankittiin nykyaikaisia Junkers Ju-52 lentokoneita. Kumppaniverkoston avulla Aero pystyy tarjoamaan jatkolentoja kaikkialle Eurooppaan. Junkers Ju-52 on saksalainen kolmimoottorinen lentokone. Koneen ulkoasu on varsin omintakeinen.
aaltopellin näköinen alumiinivuoraus, kiinteä laskuteline ja 3 jykevää tähtimoottoria. Ju-52 oli 30-luvun alussa modernia tekniikkaa. Se on ensimmäinen kone, jolla on Suomessa tehty mittarilaskeutuminen. Kone oli 30-luvun alussa myös suhteellisen nopea ja sillä oli pitkä toimintasäde. Lentokoneteknologia meni kuitenkin nopein harppauksin eteenpäin. 40-luvulle tultaessa Ju-52 oli jo vähän vanhahtava konemalli. Junkers Ju-52 tärkein ominaisuus oli varmatoimisuus ja tukeva rakenne, mikä mahdollisti lentotoiminnan huonoltakin kentältä. Laskutelineen renkaiden tilalle voitiin vaihtaa myös pontoonit tai teoriassa myös jalakset. Aeron ensimmäiset Ju-52-koneet aloitti vesitasoina, mutta kunhan Malmin kenttä avattiin, niin toiminta siirtyi pääasiassa maalentokentille. Alun perin Junkers Ju-52 kehitettiin siviililentokoneeksi, mutta ylivoimaisesti eniten kilometriä lennettiin toisen maailmansodan aikana Saksan Luftwaffen kuljetuskoneena. Kone oli myös laajasti käytetty matkustajakone useissa maissa ennen ja jälkeen sodan. Ju-52 pystyy kuljettamaan 17 matkustajaa tai yli 3 tonnia rahtia. Huolimatta kiristyneestä poliittisesta ilmapiiristä, Aero Oy jatkoi päivittäisiä reittilentoja Helsingin ja Tallinnan välillä. Reittihän on varsin lyhyt. Tyypillisesti lentoaika on vain 35 minuuttia ja 20 minuutin päästä kone starttaa jo paluumatkalle uusien matkustajien kanssa. Aamupäivällä oli lennetty Tallinnaan ja kone oli valmistautumassa paluumatkaan. Koneessa oli 2 hengen miehistö, lentokapteeni Bo von Willenbrand ja radisti Tauno Lainis. Von Willenbrand oli yksi Suomen kokeneempia lentäjiä. Hän oli toiminut valtion lentokonetehtaan koelentäjänä ja hänet oli nimetty Malmin lentoaseman päälliköksi. Matkustajia oli 7. Suomalais-virolainen Gunvor Maria Luz, ruotsalainen Max Hettinger, saksalaiset liikemiehet Friedrich Offerman ja Rudolf Jöllen, ranskalaiset kuriirit Paul Longet ja Frederick Marty sekä amerikkalainen kuriiri Henry Outhale. 3 kuriirilla oli mukanaan reilu 200 kiloa diplomaattipostia. Kone nousi kello 13.54 Tallinnan kentältä ja otti suuntiman kohti pohjoista. Kun Kaleva pääsi meren yläpuolelle, niin 2 neuvostoliittolaista DP-3-pommikonetta ilmaantui sen kantaan. Jossakin lähteessä mainitaan konetyypiksi SP-2 tai MPR-2, mutta sillä ei ole isoa eroa tapahtumien kannalta. Pommikoneet ampuvat muutaman varoituslaukauksen, mutta kun Kaleva jatkoi määritetysti kohti Suomea, niin vasemmalla siivellä lentänyt neuvostokone avasi tulen. Kerin Majakkasaarelta nähtiin lentokoneen ampuman toista aivan lähietäisyydeltä. Matkustajakone sai osumia, vasen moottori alkoi savuttamaan ja kone alkoi syöksymään alaspäin. Kaleva syöksyi mereen Kerin Majakkasaaren pohjoispuolella noin 30 kilometrin päähän Tallinnasta. Kaikki 9 koneessa ollutta ihmistä saivat surmansa. Muutama tapahtuman nähnyt virolainen kalastusvene suuntasi onnettomuuspaikalle. Koska elonjääneitä ei löytynyt,
kalastajat keskittyivät poimimaan talteen pinnalla kelluvaa tavaraa. Lentokoneen kappaleita, matkustajien tavaroita ja postisäkkejä. Puoli tuntia myöhemmin paikalle saapui punalaivaston sukellusvene STS-301, joka takavarikoi kalastajilta kaikki merestä löytyneet esineet. Suomalaisilta meni aikansa huomata, että matkustajakone on kadoksissa. Kaleva oli ollut radioyhteydessä Helsingin lennonjohtoon kello 14.05, mutta sen jälkeen ei saatu mitään yhteyksiä. Kello 14.13 Rysakarin linnakkeelta havainnoitiin savupilvi Kerin Majakkasaaren suuntimassa. Kello 14.55 Malmin lentokentältä lähetettiin ilmavoimien päivystävä Brewster-hävittäjä etsintälennolle. Lentäjä havainnoi meressä paikan, jossa kelluu lentokoneen romua ja iso öljyläikkä. Brewster teki muutaman kierroksen paikalla päivystäneen neuvostosukellusveden ympärillä, jonka jälkeen palasi kotikentälle. Tapahtuma oli Suomen valtionjohdolle hankala. Radiotiedustelun avulla tiedettiin tapahtumien kulku ja alasampumisen aihetodisteet olivat vahvat. Pääministeri Risto Ryti ja ylipäällikkö Mannerheim kuitenkin katsovat, että Suomen sotilaspoliittinen asema on niin heikko, että asiasta ei tehty protestia Neuvostoliitolle. Kansainvälisestä matkustajalistasta huolimatta tapaus ei herättänyt maailmalla kummoista huomiota. Samaan aikaan tapahtui suurempia asioita muualla. Saksa oli lyönyt Ranskan ja Britannian kenttäarmeijat, panssarikiilat etenivät jo Pariisin porteille. Kalevan kohtalo oli vain pisara suursäden pyörteissä. Suomalaisten onnettomuustutkinta jäi vähän torsoksi. Tutkijalautakunnalle ei paljastettu radiotiedustelun kaappaamia sanomia, suomalaisia silminnäkijöitä ei ollut, eikä virallisia päästy haastattelemaan, koska Neuvostoliitto sulki Baltian rajat. Sensuurisyistä Kalevan putoamisen syyksi ilmoitettiin epämääräisesti räjähdys, jonka aiheutti jokin vieras lentokoneeseen olennaisesti kuulumaton tekijä. Kun virkavalta ja media peitteli faktoja, niin kansalaisten tiedonjano täytyy huhuilla ja spekulaatioilla. Kalevan alasampumiseen on vuosikymmenen aikana liitetty erilaisia teorioita. Tyypillisesti Kalevan alasampumisen syyksi esitetään, että Neuvostoliiton tiedustelu halusi päästä käsiksi rahtina olleeseen diplomaattipostiin. Siksi pommikoneet olivat väijymässä lentoreitillä ja sukellusvene valmiudessa poimimaan tavarat merestä. Mielestäni teoria kaatuu tarpeettoman monimutkaiseen toteutukseen. NKVD olisi voinut estää koneen lähdön jo lentokentällä, ei olisi tarvinnut turvautua epävarmaan ilmapudotukseen. Pommikoneita ei ylipäätään ole tarkoitettu jahtaamaan toisia lentokoneita, ja pudotus olisi pitänyt tehdä kirurgin tarkasti meressä päivystäneen sukellusveneen lähelle. Kun kone saa osumia, niin se voi kaartaa ties mihin suuntaan ja vaikka kuinka pitkälle. Kalevan alasampuminen ei ollut mitenkään erityisesti Suomea vastaan kohdistettu operaatio, se oli vain osa Baltian maiden saartoa ja miehitysoperaatiota. Punalaivasto ja ilmavoimat oli saanut käskyn, että rajat suljetaan, Baltiasta ei päästetä liikennettä ulos. Matkustajakoneen tulittaminen ei ollut mitenkään ainutkertainen tapaus edes Suomessa. Syyskuussa 1944 tunnistamattomat koneet tulittivat Aeron matkustajakonetta Ahvenanmerellä. Kone selvisi, mutta hyökkäjä ei koskaan selvinnyt.
Saksalaiset syyttivät tapauksesta ruotsalaisia ja Neuvostoliittoa, Ruotsi saksalaisia, Venäjää asia ei kiinnostanut ja Suomi ei silloinkaan uskaltanut asiasta pitää meteliä. Kylmän sodan ajalta tiedetään muutama tapaus, jossa suomalainen matkustajakone on päässyt ihailemaan ilmatorjuntaohjusta vähän turhankin läheltä. Niistäkin tilanteista tiedotettiin yhtä aktiivisesti kuin näistä 40-luvun tapahtumista. Matkustajakoneen alasampuminen oli yksi lukuisista Neuvostoliiton toimista, jotka ajoivat Suomea lähemmäksi Saksaa. Syyskuussa 1940 Suomi salli saksalaisjoukkojen junakuljetukset Pohjois-Norjaan. Saksa myi Suomelle kipeästi kaivettua viljaa ja aseita. Ja viimeistään seuraavana talvena Suomen sotilasjohto sai vihiä Saksan aikeesta hyökätä Neuvostoliittoon. Viron itsenäistyttyä uudelleen 1991 Kalevan jäänteitä on etsitty useaan otteeseen. Vihdoin kesällä 2024 virolainen sukellusyritys onnistui robotella paikantamaan lentokoneen jäänteet. Löytäjän mukaan noin 100 × 100 metrin alueelle levinneestä hylkyröykkiöstä voi tunnistaa ainakin moottorin ja laskutelineen. Kalevan viimeinen leposija on merenpohjassa noin 75 metrin syvyydessä Kerin Majakkasaaren edustalla.